No niin, morjesta taas. Huoltovideota vaan tulee. Nämä nyt autot leviää kaikki tunttu tässä yhtä aikaa. Ainakin tässä lähipiirissä. Mutta Passatti olisi tarkoitus vaihtaa etupyörän laakeri sekä ulommat vetonivelet. Siinäpä se samalla mukavasti vaihtuikin, kun se joutuu melkein se etunivelle ottamaan jo syllisen laakerin takia, niin siinä ennen iso homma sitten vaihtaa se murroskin samalla. Aloitellaan taas nostamalla auto ilmaan, renkkaat pois. Ja löysättää nuo napapultit tuossa ennen kuin nostetaan kovin ylös. Ihan sieltä varalta, jos ei jaksa pulttipyssy napapulttia löysätä, niin otetaan se nyt tässä. Otetaan se löysälle tässä alempana jo ihan manuaalisesti. Eli ensin pitää saada tuo napapultti auki, mikä on aika tiukassa. Ja tästä nyt on jarrut jo purettu pois eestä. Eilen tuossa kun oli vielä vähän aikaa, koska tänään piti käydä työkalu 17 millin kuusiokolo. On näissä joissa pulteissa ja sitten on olemassa myös normaalia pultin kantaa 6-kulmasta tai 12-kulmasta. Näissä on vähän variaatiota, niin nyt joutui käymään tuon 17 sen kuusiokolon. Sen takia on jarrut purettu tästä niin kuin eestä pois, että sain vähän eilen eteenpäin. Vetariin varten niitä ei tietenkään tarvitsisi ottaa pois, mutta nyt kun vaihdetaan etupyörän laakeri myös, niin pitää ottaa tuo jarrulevy ja satulla tuosta eestä pois. Mutta katsotaan miten tiukassa on tämä. Ei tarvinnut jatkovartta tällä kertaa. Tätä vähän parempaan työskentelykorkeutta sitten. Ja vetoakseli irrottaessa, niin tässä versiossa riittää kun ottaa tuon alapallon irti. 3 pultilla tulee läpi. Mutterit irti, niin saa tuon alatukivarren väännetty ja tuo kynkkä kääntyy sitten tuosta eestä. Saa työnnettyä tuon vetoakselin tuonne niin kuin eestä pois. Ja sama pitää toki tehdä myös pelkässä laakerinkin vaihdossa, koska ne on tuolta takapuolelta nuo laakerin pultit kiinni, niin pitää saada vetoakseli eestä pois. Me käytän tätä vanhaa pulttia nyt tässä murroksen irrottamisessa. Eli tämä kierteelle ja akselin kun pitää suorassa, niin se pohjaa lopulta tuohon akseliin ja rupeaa vaan työntämään tätä murrosta pois. Tähänkin on olemassa oikeat työkalut, mutta tälläkin sen saapi niin kuin siitä sokan eestä jo irti. Ja sitten lopussa muutama vasaran isku, niin tässä ei ihan eritä pittuus tässä. Tai sitten tänne pitäisi laittaa jotta tallaa väliin. Tuon verran se niin kuin on jo löysällä, kun se pohjaa tuohon akselille. Sitten otetaan suojakumi pois, ettei se ahista tuossa. No niin, se lähtikin sieltä jo mukavasti irti. Lemmari irti, saadaan suojakumi kokonaan pois. Puhistettu sitten tämä vanhat rasvat pois. Vanha sokka pois täältä. Se tulee aina uusi mukana. Se lähti kävelemään. Tässä vaiheessa kun on rasvat pyhitty pois, niin olisi hyvä varolta kokeilla, että nämä uudet osat käypi noille pooreille niin kuin molemmin päin. Joissa autossa nimittäin on useampi variaatio, vähän tehoja sun muiden mukaan, niin tässä vaiheessa jos huomaa, että tämä ei käykään, niin tämä voi vielä pallattaa, kun on jo rasvoja laitettu. Ei tuo ihan terveeltä kuulosta. Ja nyt nähdäänkin täältä takapuolelta nämä 4 pulttia laakerin kiinnitystä varten. Siihen käy pitää M12 tähtihylsy. Otetaan tuo tuosta auki. Tämä yhden pallonivelen kiinnityspultin laitan tuohon vähän kaveriksi, että saapi väännettyä auki.
Nää nyt ei onneksi ihan hullun tiukassa ole. Vetoniveltähän ei tarvi niin tämän takia irrottaa, mutta nyt kun tässä tamalla tän teen, niin otin sen pois, niin saapi vähän enemmän tilaa tänne. Kaikkien sillä löysällä sitten koneella irti. Sitten katsotaan, lähtisikö se tästä koputtelemalla. Näin ikään. Tuolla näkyy tuo apsin lukija, mikä lukee sitä kehää. Siinä on magneettikuviointi tuossa laakerin takana, niin pitää olla varovainen, ettei sitä hajota tässä asennusaikana. Täytyy puhistaa tuo ja sitten laittaa uusi laakeri. Nämä laakerin kiinnityspultit 70 newtonia plus 90 astetta. Laitetaan ensimmäisenä tuo sokka tuohon, ettei unohdu. Noin. Sitten suojakumi. Tuolla toisella puolella laitoin suojakumin ilman klemmaria. Sen sai kyllä, mutta se oli aika vaikea, niin nyt kokeilin, jos se menisi tämä lemmarin kanssa tuonne, niin helpottaisi elämää aika paljon. Sinnehän se meni. Sitten tässä mukana tulee tämmönen metallinen prikka, vähän kupera. Ja sitten toinen pikkusen isompi vielä muovinen. Niin tämä metallinen minusta menee tuonne ensin ja muovinen perään ja näin päin, että tämä kuperaosa tulee sitten uutta murrosta vasta. Sitten rasvaa laitetaan yksi pussi jo tuonne sisälle. Ja sitten toinen pussi rasvaa laitetaan tähän murroksen suoraan. Vähän pyöritellä tätä, että se menisi se rasva tuonne mukavasti jo joka paikka. Tässä kannattaa olla varovainen. Mulla toista puolta tein, niin painelin tälle, niin se oli vähän jäykkä, niin sitten se menikin laittaa ja 2 kuulaa lenti saman tien sieltä pois. Että siitä viisastuneena niin yritän nyt painella vähän niin kuin varovammin tätä. Tää se jos mikä on sotkusta homma. Tää on niinku ja kiinni ajattelin ihan vaan laittaa kuparivasaralla sen, että se menee tuosta sokan yli. Ja sitten tarkistus tuosta kurkkaamalla, että onhan se varmasti niitä prikkoja vasti. Näyttäisi olevan. Se vielä pari iskukokkelan varalta tuohon laittaa. On varmasti. Sitten voitaisiin kokeilla ujuttaa nämä taas takaisin nippuun. Käännetään rengas suoraan. Tää uusi pultti tuohon vähän jo menemään. Kokeillahan nyt sitten nämä lemmarit. Tämän tyyppiselle lemmarille on tämmönen ihan oma avain, mikä niinku puristaa sen kiinni ja sitten tää keskellä vielä niinku työntää, että se ei pääse niinku ihan venähtämään. Ne oli sen verran isot
Vähän rälläkällä lyhensin näitä ja terotin samalla, niin kun toiset samanlaiset, niin toisia kärsi vähän muokit. Tämmöistä paskaa tällä kertaa. Murtun nää pihit. No, ei ne onneksi ollut kallit, kun en muista minkä ostoksen mukana ne tuli. Siellähän se nyt taas olisi paketti. Lemmarit kiinni ja nyt laittaa jarrun levy takaisin jarrusatula ja tuo auto lähemmäs maata, että sapi pultin kiinni. Ja sitten vaan 200 newtonia ja 180 astetta pieleen, vai epäile, että ei se 180 ihan noin vaan mene, mutta katsotte. Ja muistakaa aina sitten momenttiavvanin löysätä käätön jälkeen ja jousi kuollut. $90 ja toinen 100. Kesti avaimet eihän. Kyllä ne aika häpeilöitä lukuja on näissä volkkarissa. Vaipä siinä. Siinä on uusi laakeri ja uusi murros ja ei kun vähän äänettömämpiä kilometriä tällekin autolle. Toivottavasti. Jes, me pelataan renkkan takaisin ja lähden testiajalle, mutta ensi kertaa. Moro!